Ryslerin oikaisuun vähäs. Lähti jo. Kyllä se oikas jo se. Joo, lisää vaan. Vaihtaa vetokohtaa vähän. Vaihtaa kohtaa. Ei chakkinen siltä vielä. Ei niin, mutta vittu kun se on. Mitä laita se tohon noin koukkuun? Saisi tonkin vielä nousemaan tuosta, niin. Oikees! Ette sano mitään! Mä kun jäin sen, kun se nitkahteli ja sit se viimeinen nykäsi. Oh. Mä varovasti vaan. Ihan pikkasen. Siinä tuli hyvin tilaa. Vähän tänne Vittu, me ei inahtanutkaan tuosta.
Joo. Heräsin.